morjesta. Se on sikaritestiä ja uusintaa, kuten otsikokin kertoo. Näyttävän näköinen, mahtavan kokoinen kuubalainen Partagas Serie B numero 2. Siitä on melkein tasan 2 vuotta, kun olen viimeksi ylipäätään polttanut tällaisen sikarin ja samalla myös testannut sen, eli silloin tuli testi. Se on ladattu tupeen ihan marraskuun alussa 2014. Tässä samassa tilassa se on kuvattu, samassa olosuhteessa polteltu, joten kokeillaan nyt, muuttuuko se. Se oli hyvä sikari kyllä, mutta siinä oli jotain sanomistakin. Vähän meni ehkä kitkerään suuntaan, palo vähän miten sattuu. 7.3 annoin pisteeksi sille. Nyt testataan uudelleen. Tosiaan tässä välissä on yhtään P2 poltellut. Tuoksu on sikarimainen, mutta hyvin mieto. Näitä on onneksi vielä muutama jäljellä, niin voi sitten vaikka poltella myöhemminkin. Ja tuoksu, jos on vaisu, niin ulkonäkö on myös. Tämä ei ole mikään maailman siistein sikari. Kyllähän tämä nyt on siis sikarin näköinen, mutta vähän muhkurainen. Mun mielestä noin D-sarjalaiset on paljon nätimpiä, mutta onhan tämä hyvän näköinen kuitenkin kaiken kaikkiaan. Ihan oikea sikarin näköinen ilman mitään turhia kikkailuja. Ihan hyvän näköinen yksilö kyllä noin muuten, mutta pinta vähän tollanen. Siis tämä on sellainen yksinkertainen. Antaa aika hyvin periksi. Nämä mun mielestä tässä vuosien saatossa pehmentynyt hieman. Eikä ole hirveän rapsakka. Nämä on ollut siellä viinikauppihumissa. Ja nyt tästä suiposta hatusta johtuen se leikataan tietysti sikarileikkurille. Aloitetaan taas tollaisella pienellä pätkällä ja katsotaan tarviiko sitä leikata lisää. Siinä oli muuten tosiaan jotain tervaongelmiakin siinä edellisessä. Petoa löytyy. Se on aika tiukka. Ehkä tarvii leikata jossain vaiheessa lisää. Ehkä hei. Kylmä maku on vähän semmoinen seetrinen ja jotenkin semmoinen lämmintä, ehkä vaniljaa ja hieman toffeeta. Tällä kertaa tulet ihan sikaritikuilla. Onhan se mukava poltella tämmöinen iso, hyvä kuubalainen sikari. Ei kai huonoa partaakaan se jollekaan. Se syttyi nätisti. Ihan ensimmäinen maku, mikä tästä tulee suuhun, niin kyllä tässä on partakasta ja sikaria ja maku, mutta sellainen jännä vivahde, ihan kuin polttelisi jotain halpaa pikkusikaria. Sellainen tietynlainen pien kitkeryys. Ei nyt ihan vastaa täysin sellaista, mutta siis sellainen pieni häivähdys kyllä. Mutta kyllä on sellaista partakasmaista voimaa nyt, ja kun tää tässä etenee, niin sitä tulee näköjään lisää. Vaikuttaa ihan mukavalle. Täällä on muuten juotava. Tänään on torstai. Yhden lonkerun voi silti juua. Sauna tässä lämmittelee ja huomenna on itse asiassa vapaa päivä. Tosin saattaa olla, että käyn silti työmaalla huomenna, mutta ei se mitään. Ei tarvi ottaa kuin yhden lonkeron, sen pääsee kyllä mukavasti tähän fiilikseen. Harmaa piristää aina. Niin kuin se kelikin tuolla pihalla on harmaa, paitsi nyt kun on pimeätä. Ehkä jotenkin jää ohueksi tää savu ja veto. Pitäisiköhän sit leikata kohta lisää? En tiedä. Antaa nyt mennä hetken tälleen, mutta katsotaan kohta vähän, että mihinkä se sit muuttuu, miten se etenee. Ja palataan uudelleen asiaan, mietä sitä häviän taas vähäksi. Hyvin se partakas käryää. Maistuu hyvälle ja loppuu kohti, tai jossain tuossa puolivälin nurkilla jo alkoi. Menee aika voimakkaan makuiseksi, mutta ei missään tapauksessa oli epämiellyttäviä tai pahoima, kuin tervan kanssa ei ollut mitään ongelmaa. Veto on pelannut ihan hyvin. Vähän on tosiaan vinoa nyt mennyt, mutta ei se oikeastaan haittaa mitään. Se palaa silti ihan mukavasti. Maistuu hyvälle, joten tämä on ihan kelpo partakas, ei siinä mitään. Ei mitään huonoa sanottavaa, jotenkin tämä vaan ehkä vähän jättää kylmäksi. Vieläkin valitsisin mieluummin jonkun D-sarjalaisen, niin se on ehkä vähän enemmän luonnetta ja rotia. On nämä nyt kuitenkin kypsynyt jo aika hyvin, ne on nyt ollut melkein 3 vuotta jo meikäläisellä. Ja en muista minkä ikäinen, olisiko ollut
13 vuodelta nämä sikarit. Tai 12 vuodelta, jotakin semmoista. Mutta ei missään tapauksessa huonoa sanottavaa, se on oikein hyvä sikari kyllä. Vähän ehkä kaipaisi enemmän sitä partakasaromia. Mutta katsotaan ihan loppuun asti ja heitetään pisteet sille. Kyllä on varmasti paremmat kuin viime kerralla, että tämä nyt yhtäkkiä tästä jotenkin rumaa. Ja näin sitä on ilmestytty kuin tyhjästä paikalle ja niin se on myös partakas tullut tiinsä päähän. Tässä on paljon ollut hyvää, mutta myös vähän huonoa. Tämä on pikkasen nyt revennyt tämä päällyslehti. Siitä aikaisemmin jäi vähän huuleen mähmään, mutta se ei haittaa. Menoa sen nyt mirevin siitä pois, niin se nyt on toiminut, tai palarevin pois, niin se nyt on pelannut sikäli ihan hyvin. Nyt on loppuun kohti alkanut menee maku aika tiukaksi yllättäen ja vähän on jopa sammuilua ollut havaittavissa. Kaiken kaikkiaan ihan kelpo sikari. Täytyy sanoa, että tosta nyt ehkä 1,5 senttiä takaperin niin teki mieli luovuttaa. Mä noin sen tuossa huilata muutaman minuutin ja sytytin, niin yllättäen se rupesi pelaamaan. Syy silloin oli se, että se oli mennyt jo liian tiukaksi sen maku, että se ei oikein enää antanut minkäännäköistä nautintoa. En tiedä mikä siinä oli se suoristuja ilman mitään sen kummempia korjailuja. Siis palaminen ja maku alkoi menee taas kohdalleen, mutta kyllä tämä nyt on jo tiensä päässä, ei tämä nyt anna mitään sen kummempaa. Tervaa kävi sittenkin vähän tuossa jalassa. Se ei juurikaan näy eikä haittaa, mutta vähän kävi kuitenkin. Just ja just maistoin se tuossa huulessa, mutta muuta ongelmaa ei ollut. En tiedä mikä tässä on, tämä on vähän ollut nyt tämä kuoren halkeilu ja jotain tällaista pientä säätämistä ollut tämän kanssa. Kaiken kaikkiaan miellyttävä kokemus, tosi pitkä veteen sikari. Yli 2 tuntia mennyt tässä jo. Ja onhan tää iso. Jotenkin sellainen mielikuva, että D-sarjalaiset on enemmän se mun juttu. Mutta paljon parempi kuin edellisellä kerralla. Kyllä tää on oikeesti hyvä sikari. Mutta seuraavaksi partakaseksi varmaan lähtee joku pienempi koronakokonen tai D-sarjalainen. Nää saa vielä jantua tuolla ja voi vaikka vuoden kuluttua. Tai vaikka ensi kesällä tuossa grillillä, jossain hyvissä kesäisissä olosuhteissa kokeilla tätä uuden, että minkälainen sitten on. Tämä on kyllä ehdottomasti sikari, joka ansaitsee 3. uusintatestin. Mutta nämä kaikki seikat huomioon ottaen pisteet hieman nousee. Tämä sikari saa tällä kertaa tasan 8.010. Se on mun mielestä ihan hyvä tälle. Tämä on maukas ja luonteikas ollut, mutta se tietynlainen partakasaromi, jota oli aluksi kyllä tarjolla jonkun verran, niin se on jäänyt ehkä vähän ohueksi. On ollut myös hetki, jolloin on ainakin tuntunut sille, että tämä on vain sikari, mutta toisaalta hiton hyvä sikari. Nyt se näköjään sammukin. Ei se mitään, se joutaa tuhkakuppiin. Ja kyllä, suosittelen kokeilemaan, mutta aika arvokas. Toi on Saksassa nyt vajaa 14 €. Tai reilun 13 € luokkaa. Se on aika paljon, varsinkin miten se nyt on tolleen toiminut. Jos nyt ajattelee silti kokonaisuutta, useinhan ihminen kun ajattelee kaikenlaisia asioita, niin sillä jää negatiiviset mieleen ensimmäisenä. Mutta kyllä tuohon rahaa on saanut tosi pitkän sikarin ja siinä on kuitenkin ollut mielenkiinto ja vaihtelu. Vähän paremmin kuin olisi toiminut se, että ei toi olisi reveillyt toi kuori ja se olisi palannut vähän suorempaa. Niin se olisi kyllä lähes täydellinen. Siis toi tekninen toiminta, mutta makupuolelta niin löytyy vivahteluita, mutta myös vähän huonompaa suuntaa, vähän parempaa suuntaa. Kiva, että se korjaantui, mutta täytyy testata se jossain vaiheessa uudelleen. Katsellaanhan taas jossain kohtaa ja kiva, kun vilkasit tämän pätkän. Morjes!